No niin, ja oikein hyvää iltaa. Kello on just 8, ja tänään toiveissa olisi ainakin Community Tots Guarantee-pakka. En tiedä, tulisiko mitään muuta, mutta ennen kuin mennään katsomaan, että mitä tänne peliin on tullut, niin siis ihan älytön kiitos. Siis ihan älytöntä tukea ollut tullut kanavalle tässä viime aikoina. Siis niin kuin tilaaja on tullut ihan älyttömästi. Ja siis näyttökertoja on tullut ihan älyttömästi. Ja siis tämä kanava puskee ihan älytöntä vauhtia eteenpäin. Ja siitä ei auta mikään muu kuin kiittäminen teitä, katsojia. Ja tosiaan, mä en oikeastaan ikinä pyydä tilaamaan kanavaa, mutta siis jos Tots-kontentti kiinnostaa, niin saa kanavan ehdottomasti tilata, mutta sen päätöksen teette se itse, että haluatteko tilata vai ette. Ja joo, mutta mennään tästä tämän päivän kontentin paikalle. Täällä on tullut uusi ainakin Silverstars-pelaaja, joka näyttää ihan okolta jopa. Tällä voisi ainakin tehdä tuhoa siellä hopea-peleissä. Itse en ole näitä yhtään tehnyt tänä vuonna. Ei ole vaan jotenkin innostunut tehdä näitä hopea-juttuja. Mutta siis tämä lappu näyttää ihan älyttömän kovalta niin kuin niihin peleihin. Mutta muuta tänne objektiviin ei näytä tulevan. Olisiko täällä milestoneissa mitään ja ei yhtään mitään. En tiedä. En tiedä, mutta mennään katsomaan SBC-osio, että onko tänne tullut mitään uutta kivaa. Ja ei näytä ainakaan siltä, että pelaajia olisi tullut uusia. Ja kyllähän tänne on tullut Community Tots Guarantee. Community Tots Challenge, missä tulee ihan ok pakettikin vielä. Ja ei näytä ainakaan, että olisi tullut uusia ikoneita. Katsotaan vielä, että onko se Valioliiga tullut takaisin tänne. Sitä on tässä odoteltu. Ja hetkonen. Tää on muistelisi, että tuossa ollut niinku, en mä tiedä, saattaa olla, että mä muistan ihan väärin, mutta en ainakaan huomannut itse, että olisi tullut mitään uutta. Mutta ei olisi ensimmäinen kertaa, kun katon ihan vinoon, mutta joo. Katsotaan sitten, mitä tämä Community Tots Player vaatii. Mä toivon, että tämä ei ole ihan älyttömän kallis, koska siis tuolla Community Totsissa ei nyt loppujen lopuksi ihan niin älyttömästi ole mitään hyviä. Että 84 ja 85 koodia Totsi. Ja 85 ja Totsin vaatii. On ehkä vähän suolainen hinta, mutta sitten taas, no, en mä tiedä. Katsotaan, että onko mulla kamaa tehdä tämä. Mä luulisin, että kyllä pitäisi olla. Kyllä pitäisi olla. Mä voin tuon Zolankin heittää tuonne ihan hyvin mielin. Tää vieläkin, kun se tuli paketista. Niin ihan hyvin mielin voisi senkin heittää sinne. Mutta katsotaan, että mihin nämä kamat riittää, mitä mulla nyt tässä on. Koska mä en haluaisi kauheasti venyttää tätä. Ja tää olisi kyllä ainakin 85. Mä kyllä ehkä, katsotaas, että olikos mulla täällä jotain. Niin mulla oli tää Tony Cruz ainakin. No se tiputtaa 84. No ihan sama. Heitetään se Tony Cruz tähän näin. Ja mä tiedän, että ei ole ehkä ihan kannattavin siis juttu heittää, että kun mullahan on täällä 79 ja 81, mutta mä en halua tuhlata teidän aikaa ihan älyttömästi. Ja kyllä tässä Totsin aikana nyt taas tätä SBC-kamaa tulee saamaan. Eli se vaatii 70 kemiä vasta nyt huomasin. Siis tää on ihan älytön vaatimus. Huhhuh. Tästä tuleekin itse asiassa hyvin paljon haastavampi kuin mä ajattelin. Ja voi olla, että mä joudun tästä vähän leikkelemäänkin. Okei, wow. Tässä niinku kesti ihan liian kauan tehdä tää. Siis mä en tiedä. Siis mulla ei ole paljon kamaa klubissa, mutta tässä kesti ihan liian kauan saada tää kemi. Siis huhhuh. Mutta nyt me saatiin vihdoinkin tehty tää Community Tots pelaaja. Ja nyt siis niinku tän vaivan jälkeen, niin pitäisi kyllä todellakin saada joku hyvä palkinto. Mä haluaisin sieltä ehdottomasti mukielen eniten. Mukiele olisi se, mitä mä kaikista eniten haluaisin. Se olisi niin siisti saada. Ja tosiaan laittakaa kommentteihin, että mitä te saitte tästä Community Tots upgradeista mielenkiintoista tietää. Mutta nyt ole please. Italia. Moise Keane. Siis onhan tää ihan mielenkiintoinen pelaaja, mut niin kun, tupla kolmen tähän vähän pilaa kyllä. Siis ihan hyvä, että siis hyvä pelaajahan tää sillä on, että kyllä tää pallo maaliin laittaa, mutta kasisesko kokonaisuus ja kun ei itellä mene käyttöön sillä, niin olisi kyllä joku muuten kivempi ollut.
Mutta ehkä tätä voi testata vaihdosta, että minkälainen tämä on, mutta no, en tiedä. Vähän kyllä tekee pahaa se, että kesti näin kauan saada tämä valmiiksi, mutta ei voi mitään, ei voi mitään. Mutta joo, kiitos katsomisesta ja ehdottomasti, niin, taisin sanoa jo, että kommentoikaa, että mitä saitte. Mielestäni on mielenkiintoista tietää, mitä te saitte näistä. Huomenna on sitten palkintopäivä. Huomenna tulee mun omista palkinnoista video. Todennäköisesti saadaan katsojien palkintoja videolle. Sitten vielä huomenna tulee ehkä illalla jotain hienoa kontenttia ja siis ihan älyttömästi kontenttia tulossa, joten jos kontentti kiinnostaa, niin ehdottomasti kanavaa tilaukseen. Nyt mä aloin kuulostaa joltain oikein kunnolliselta YouTubelta, kun mä pyydän teitä tilaamaan, mutta siis tämä päätös on täysin teidän. Haluan painottaa sitä, että päätös on täysin teidän, että haluatteko te tilata tämän kanavan vai ette. Mutta joo, kiitos katsomisesta ja hei hei!